Heipä hei, täällä on Lanipoika pelaamassa World of Waria. Tästä aloitan Let's Playn ja erittäin hyvä peli. Ja mitä muuta sano, erittäin hyvä peli. Tässä vedetään varmaan tänään tää yksi jakso ja toinen jakso. Eihän tässä muuta. Älä kiduta mun kaveria. No niin, ja nyt se yrittää tappaa sitä. Sillä on tossa kurkku auki, että näsee tohon, ja meidän pitää katsoa sitä. Nyt mä saan aseen. Potta päähän. Pistoli käteen. Tosta. Kivääri. Ja nyt alkaa sota. Tässä on niinku tämmönen räiskintä pieni kohtaus. Otetaan näitä japsoja päähän ja ammutaan ja sanotaan niille, että Hosianna ja rukoilkaa. Tosta Arisakaa tulee kivääri Karsi kiväärin tunne. Mitä ihmettä? Lagi. Mitä ihmettä? Lagi. No kyllä se oli. Tipu vetteen, hyvä mies. Älä tipus. Palas siihen kuolia. No niin, ja tuo hengiltä ja Arisakkaa tilalle. No ei vie. Ota uutta asetta. Tästä niinku ammupa paarilla vähän sinne. Miksei se kuole? Miksi mä yritän näin kivasti puhua, mutta aivan sama. Japsuin esi-isät sanovat, että japsu. Huono vitsi. Mä oon huono kertoa vitsi. Ja sitten, en mä kerro kantaa, saatte pitää salaisuutena. Miksi tossa on köyttä? Miksi en pääse liikkumaan enää? Tää on kyllä lagittava peli. Mä halusin ilkeitä, kun mäkään saa ampua. Mä saan vaan puukata. No niin, nyt siellä ammutaan ja japsujen kautta niinku hullu. Siinä kuoli ensin. Siellä oli Snipukka-tornissa, ennen vanhaa Snipukka-tornissa. Muu japsu juoksee. Ja sitten hyökätään ihan typpeen satasella. Mennään juoksuauta, no ei voi olla juoksuaamista enää. Sitten ammutaan noin hengiltä.
Sitten noin. Ja sitten Japsu. Granaatti. Ai, minun Japsu tippui alas. Nenä menee nyt sen sille. Nyt vielä kurkkukin. Tulee musta reikä vaan. Sitä ei voi odottaa. Minuna en menisi ihan noin nopea. Se on semmonen alankopaikka, missä niitä ja Japsuja on. Niin mäpä heitä sillä varalta laatin. Sitten pari. Mä luotan suun. No niin, tieto pisti minun. No niin, ja ei ollut sitten tietenkään ladattu. Sitten juosta matalaksi vaan ja siitä joltakin henki pois. Mä otetaan ase. Ammutaan vähän omia. Sitten jatketaan. Erittäin rentouttava. Välillä pelata vähän World of Waria pitkästä aikaa. Puukkoreikä. Ja menoksen vaan. Sitten siitä tulee läpi ja vaan tulittamaan. Ja sitten siitäkin matalaksi. Pulluja Japsuja. Pulluja Japsuja. Puukko rintaan. Tulitusta. Ja sitten vähän sieltä kiväärillä alas. Toinenkin. Kolmas. Ja naatti siihen niin ja toinenkin naatti. Miksi mä en pääse sisälle? Epäreilu peli. Sinne naatti. Posaa, posaa, posaa. No niin. Ja nyt tän. Ja ran. Sitten C4 vähän tänne näin. C4. Ja. No niin, ja nyt juokstaan. Juostaan. Ja sitten sieltä tulee. Japsu! Headshot. Siellä oli suu auki. Nyt naistellaan. Nampulla. Ampukaa nyt, herra jestas. Lessi good. Ensimmäinen jakso taitaa olla purkissa. Mutta ei vielä. Petti! Sana. Tuo tuu Japsuja. Pitää ampua vielä viimeinen lipas. No niin, ja loppunekin sitten. No niin. Tämä video taitaa olla purkissa. Varmaan teen toisen videon tähän heti perään, niin morjens stop.